Kaikkea muut, se on Saka pistellä taas, ja tervetuloa 530 Pizzeria Simulatorille, Pizzeria Simulatorin pariin, eli FNAF 6. Tosiaan jatketaan meidän seikkailua. Viime kerran me otettiin tänne ihmeen sarjaala, pizzerian alkuun. Me saatiin vähän rahaa, kun me ihmeen shokattiin yhtä animatronikkiä, eli hei, onks mulla rahaa ostaa semmonen animatronikki? Tällainen sponsori, tästä on tosi paljon rahaa, mutta no sponsorit tekee ilmeisesti jotain, mä en tiedä mitä se tekee. Eli täällä, mites mä tarvisin täältä? Mä ostin pelikoneen, vähän siisteet on, mutta onks täällä animatronikkeja? Ai mä pystyn ostamaan tämmösiä, miksi? On available. Mä oisin ollut nostaa tämmöitä, kun viime kerralla näitä pystyy ostamaan, vai pystyykö, en mä tiedä. Mitä mä ostan? Tää on kyllä komea tää lava, mutta ei mulla animatronikkeja, niin mä tain jollekin ostaa tommoista. Toista saa tummonen. Sitten ehkä tollatteet. Tommonen. Onks täällä jotain, mikä olisi mielenkiintoista? Sold out. Ja sitten, no joo, katsotaan vielä tästä. Ostaa vielä toi. Nyt me ollaan rikkaita. Woo! Tai siis me ollaan köyhiä, kun me ostettiin asioita, mutta mehän tulla tän pitää mitseriä, tulee ihan kauhean menestys. Eli mä voin laittaa animatronikkeja tonne. Tohon tuli noin, okei. Okay. Jos mä laitan tohon. Juu, tää on tällainen pelikonejuttu. Woo! Meillä on pelikoneet. Kummaa me laitan? Tää on joku... En mä tiedä mikä tää on. Round 1! Playtest. Mikä tää tikku juttua? Wow, onks tässä kova lääne tota? Mikä tää? Oh my god, tää on ralliajotopeli. Nää nyt on vähän kovalla tossa. Okei, okay, meidän pitääks meidän väistää? Okei, meidän pitää saada nopeutta ja meidän pitää väistää tämmösen. Okei, okay, tää tikku on vähän outo, mitä pitää käyttää. Mistä tää? No joo, osataan puhelin. Apua, tyn. Okei, okay, tää on siisti peli. Tää on paljon parempi kuin ne viimeksi. Ai saakeli. Läp. Onko pitkä tekee sitä? Onks mä sanonut jo nyt 410 pistettä? Wow, sai perhana. Apua tosta. Tää on ihan mahota. Onks mulla pisteitä silti ihan hyvin? Tää on tosta ylös. Alas toho. Pum pum pam pati pam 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 pam. Läp. Jee. Oi! Ei liiku kunnolla. Tää on ihmeen tatti, minkä näette tässä sivussa. Tää on ihan huono. Onks mulla jo 1000 pistettä? Oh, se piste vaan määrä menee ylemmäs. Hui. Läp. Jee. Me saatiin läp. Wow. Apua. Näitä autoja on paljon. Nyt tulee paljon pisteitä. Hei, mikä tuo alhaalla vai? Se oli tommonen kolo. Jee, oi 2007 pistettä. Jumaleissa. Oi, me vaan saadaan rahaa. Oh my god, toi oli kiva minipeli. Kuule vaikka sitten tätä minipeliä. Mikä tää on? Mikä tää? Tää tatti ei toimi kunnolla. Okei, okay. Tää on ruoan keräämispeli. Toimi. Mikä lapsi tossa oli äsken? Onne mä sain supernopea, mutta tää ei toimi kunnolla tää ihme hahmo. Pystytkö sä saamaan täydet pisteet tai jotain? Apua. Kyllä ainakin pisteitä tulee, tai no score, no ei nykään iso. Ja aika on noin vähän. Se ralliautopeli oli hyvä, sitä sai paljon pisteitä. Tää on ihan tämmönen. Wow. Pitäisikö tässä jotakin pisteitä paremmin tai jotain? Mä en kyllä mene tonne. Onko täällä jotain semmosia power-appeja, mitä mä sain äsken? Ei ilmeisesti todella. Mitä tää on? Oi, mä voin mennä seiniä läpi. Tähän auttaa paljon. Siis, oho! Nyt tää toimii kunnolla. Wow! Mähän saan vaan näitä pisteitä yhtäkkiä ihan törkeen paljon. Wow! Tää vähän lagaakin. Okei, tommosia mun olisi pitänyt näitä pelin alussa, että mä olisin paljon hyvät pisteet. Kyllä tää hammo vielä toimii. Saanko mä aikaa lisätä jotain? Mitä täällä tapahtuu? Kling. Jee! Yeah. Oi jopa, mulla on tää, ai mä menin out of bounds, juu mä menin ylitte rajoja. Pistettä tulee ja rahaa tulee, rahaa pukkaa vaan niinku ihan törkästä taskuista. Tosiaan nyt mennään tän pizzerian pimeään puolella, kun me mennään yöduuneihin. Mä en edelleenkään tiedä, mitä siinä pitää tehdä siellä yöduunissa. Mä vaan tilaan asioita ja mä saan pääsen pois sieltä. Mutta tosiaan nyt se voi mennä jopa hankalemmaks. Että, hei mikä tää?
Wow. Se oli semmonen. Tosiaan, mä en tiedä mitä tää toimii, jos mä saan jumpscarein, mä oon vaan sellainen, minä tiedän mitä minun pitää tehdä tässä pelissä. Tässä pelissä tulee muun 3 jaksoa tästä FNAFista. FNAF 6, eli FNAF Pizza Simulator. Mä en ajatellu tehdä FNAF Ultimate Customizedista videota tai mistään muusta. Tää on viimeinen FNAF peli, mitä mä pelaan ainakaan hetkeä. Mitä on olemassa tällä hetkellä? Scanning, otetaan toi. Ja audio vaikka toho. Olikohan toinen hyvä idea? En mä tiedä. Print menus. Jos mä saan jumpscarein, mulla ei mitään ideaa, mitä niinku mun pitää tässä pelissä tehdä. Et on se sinänsä ymmärrettävä. Print menus. Mä kuulotan outoja ääniä tuolla taustalla. Laitan toho. Scanning toi. Niin. Print posters. Eli jos mä kuulen, että jos mun on tullut olo, että mä oon vaarassa, mun pitää sammuttaa tuulettimet. Ja voima, jos mun on pakko. Okei, mä en tiedä mitä toimii. Mites kun mä voin mennä tonne? Mä en tiedä, mitä nää ventit mitä tää tekee, kun mä menen tuohon ventteihin. Onks täällä kut ventikki hemmetti? Audio vaikka toho. Sitten tänne tosta. Saadaan tää osuus pois. Tuossa on joku avainterokka tuossa taululla. Toi meidän muu harmaa tommonen. Sitten tuota rockia ne on. Noin on rockstar animat rockia, mä tiedän noin. Ai. Kun pelottaa tosi paljon. Ja laitetaan vaikka toho. Mä en pysty laittaa audio. Nyt mä laitan vaikka toho. Oh, mä pystyn katsoa sivuille, mä tiedän. Otetaan tosta toi. Näitä on niin paljon ja mä en tiedä, että mä niinku pitäis sinänsä tehdä. Mikä toi ääni on? En yhtään ihan, että jos toista samaskeli tässä. Toivon, että ei. Order napkins. Mitä toi ees meinaa? En minä osaa näin enkkua tässä. Mites kun mun siis mennä tähän? Joo, mä varmaan jään tähän kattomaan. Mä kokeilen, jos mä jään tähän kattoon, näyttääks missä on animatronikki. Näytä mulle jotain, please. Kerro kuvastiin, missä on animatronikkikin. Scanning. Se skannaa jotain, mutta mä en tiedä missä on animatronikki. Ja audio ei ole tällä hetkellä käynnissä. Ei täällä ole mitään. Mä nyt taitaa vaan tohon toi. Mulla tuli kauhea, kun nyt tuli. Mä otin tuhlasin just aikaa tossa ihan liikaa. Tossa joku raha juttu oli tässä sivussa. Kauhupelien pelaaminen on semmonen niinku hyvä idea aluksi. Mä sit kun sä ite pelaa niitä, tää ei oo hyvä idea. Mä tällä hetkellä nautin tässä meinaa yhtään. En yhtään nauti tästä. Hei, tossa näkyy se. Tossa on animatronikki. Laitetaan tohon, varmaan tähän. Joo, tossa mä näin animatronikki. Kyllä toi scanning jotain tekee sitten. Täällä näkyy olevan yksi animatronikki ainakin. No, siis daah. Kyllä mä semmoista luulinkin. Laitetaan tosta. Mulla on toilets. Laitetaan audio toho, jos se pystyy. Sitten skannataan tosta. Mennään tänne. Clean ovens. Olisi kun pitää perhänä duuneja tehdä yöllä. Ei tästä tule yhtään mitään. Replace bulbs. Kieltä me tulee vähän hermostunut olo tässä, kun tekee asioita tässä peli. Vähän kyllä alkaa jännittää. Mutta täällä oli yksi animatronikki tuossa sivussa, niin kyllä mä sitten uskon, että täällä on yksi animatronikki. Kyllä mä uskon tätä peliä. Mä luotan tähän peliin. Siellä on helppi tuo ylhäällä, jos sinun nimi oli helppi. Kyllä mä uskoisin, että se nimi olisi ollut helppi. Sitten laitetaan vaikka toho. Ei, laitetaan toho. Hei, mä päästin pois. Jes, oli kakkosyö. Kirjaimellisesti ei mitään hajo, mitä mä tein tässä just äsken. Mä vaan painan taas jotain nappeja, se etti mut pihalle. Tai siis... niin mä pääsin elossa kuitenkin tuolta. Tulee taas tää ihmeen salvage-juttu, mikä tuli viimeksi. Kuka täällä tällä kertaa? Toi on Springtrappi. Ja no tiettekin, mitä tossa nyt tapahtuu. Siellä on ihminen sisällä. Siellä on ihminen sisällä. Okei, kannataanko muuhaa? Se on kuitenkin Springtrappi. Tuossa tulisi 1000 rahaa. Kyllä mä oon rahaa perässä. Se on Springtrappi. Se näyttää vähän erilaiselta. Vähän tyhmemmältä, mutta näinhän se on. Niin mä tiedän kyllä, mikä homma on nimi. Pitäis katsoa, jos täällä on tarkka, jos se liikkuu. Noni. 2, 1.
Enää liikkua. Se ei tarvitse liikkua tässä vielä, tässä kohtaa. Document results. No, se liikkuu. Siitä saat. Siellä on meinaa ihminen sisällä. Tosta, no. Begin audio prompt in 3, 2, 1. Ihana ääni, tämmönen musiikkia korville. No niin, saa tulla haastaa. Document results. No, se liikkuu. Mä merkkaan noihin no, mutta se oikeasti liikkuu. Siinä meni, oliko toi mun kolmas shokki? Mä en tiedä. One. Olikohan toi mun kolmas shokki? Ei mitään muistikuvaa. Olikohan se muuten oikeasti? Voi ei, mä en muista, onko toi mun kolmas shokki. Pitää vetää varmaan riskillä. Document results. No, se liikkuu. Meneekö? Ei, se oli, tää oli mun kolmas shokki. Koska siitä ei mennyt rahaa tossa, okei? Okay. Hyvä tietää. Begin audio prompt in 3, 2, 1. Ja blablabla. Musiikkia korville. On toi kyllä aika creepin näköinen. No. Begin audio prompt in 3. Pakkohan mun on. Nyt sitä meni puolet tuosta rahamäärästä, mutta mun oli pakko. Sehän liikku. Mä olisin kuollut muuta. 2, 1. Nyt mä saan ainakin 500 rahaa. Ois ihan kelpo määrä. Kauhee musiikki! Mietitkö sä yhtään sä puhuja, kun siellä oot, niin, että mikä mun fiilis on pöydän ääressä katsomassa tuommoisen animatrekki, joka oikeasti liikkuu täällä. Ainakin mulla on joku teisen, mulla on niitä vastaan. Noniin, juu ei liiku, se ei liiku, noni haloo, mä voin laittaa siihen vaan no ja lähteä hemmätti. Mites mä tein siihen jees ihan läpällä? Vois kokeilla itseasiassa. Document results. Kyllä se kuitenkin liikkuu, mä laitan. You have completed joo, se liikkuu. And may proceed with the salvage. Well done. Yeah, and well done. Tuossa on muuten joku answer juttu, mä en tiedä, että sekin on mahdollista. What a deceptive calling. I knew it was a lie. Mitä? The moment I heard it, obviously. But it is intriguing nonetheless. No niin, mä kuulen, kun Spindrak puhuu. Mä en ole, että mä en tiedä, onko mä kuullut ennen kuin Spindrak puhuu. Total visitors 81, on se nyt ihan hyvä määrä. Kuitenkin aloittavalla yrityksellä. Tuotora revenue, oi oi oi, onks mulla lapsuutta? Ei oo! Me mitseri on ihan elossa kyllä. Sitten voidaan käydä taas ostoksilla. Onks täällä market down? Toin tosi halvalla. Kyllä mä tuon siinä tapauksessa ostaa. Mitä nää on? Mä voisin ostaa. Saanko mä ostaa tuon nimetronikin? Saanko mä ostaa tuon nimetronikin? Mä haluan ostaa nimetronikin. Mä en voi ostaa näitä, miksi mä en voi ostaa niitä? Mikä tää? Mä voisin ostaa tää. Mä sain uuden alueen sit. Oi joi, kattokaa tätä. Näissä muuten riskejä on tosi paljon. Mä en tiedä, haluatko mä sit ostaa semmoista. Onks tää on tommonen tänne ja... Ja... Tää näyttää kivalta. En mä saa sitä, eli ostetaan vaikka... Mikä? Täällä on Rockstar Freddy. Wow, kattokaa tää. Tohon mä haluaisin ostaa. Tohon mä haluaisin ostaa, vaikka siinäkin riski yksi. Market Drown. Wow, kattokaa tää. Tohon on vähän kuumottavan näköinen. Rockstar Chica, Rockstar Fox, toi on muuten hieno animatronikki. No, siinä ei ne. Pysyks mä ostaa mitään täällä? Ilmeisesti en. Onks täällä mitään pientä ostettavaa? Ostaan toi läpällä. Jee, meidän pizzeria tulee vielä parempi pizzeria, kun se oli jo valmiiksi. Tonne tuli noin. Saanko mä tänne jonnekin? Mä sain enemmän tilaa, kun mä laitoin sen lattian silloin. Didi, mä laitan tommonen robotti tohon ja tommonen. Wow, toi kyllä vähän peittää tilaa. Mä haluan katsoa tää playtest. Mikä tää robotti on? Okei, se on tommo. I have candy all day, every day. Okei. Okay. Candy. Get ready. Mitä mun pitää tehdä? Mä voin avaa nappia. And maybe I will tell you a story. Älä pelottele tuolla lailla. Olis tää oikeesti peli tämmönen? Oliko tylsä? Saanko mä rahaa vaikka kuinka paljon tosta? 300. Kokeillaan vielä tätä, sit mä voin napaa tätä videota tähän. Mä tiedän, että tulee aika pitkää videota, ehkä. Hyvä aine mulla tossa. Noin. No mä saatiin 200, tuo on aika huono määrä, mutta ainakin mä saatiin kokeilla tuo uutta peliä.
Jee, mä oon kyllä tänne animata näkyy. Yksi asia mun on pakko kyllä tehdä. Ennen kuin päätetään tämän videon. Missä niitä oli? Tossa, nehän ne oli tossa. Pääseekö mitä näin jotenkin? Mä haluan kyllä ostaa tää. Noin. Se oli semmosia. Sitten, tätä imuria. Toi. No niin, ne on siellä. Väliaikaisia animata näkyjä. Tosiaan, jatketaan tästä ensi osassa. Muistakaa laittaa tykkäystä, jos tykkäsit, ja tilata kanava. Ja me nähdään ensi videon pariseen siihen asti. Se on. Moikka! Thank you.